Jaa, oikein hyvää, morjesta kaikille. Se on Maxmin täällä taas. Ja tervetuloa Maxminin kanavalle. Tädään, niinpä tietenkin. Pitkä aikaa, pitkästä aikaa. Jää, Maxmin on taas takaisin. Jää, kaikki on hurraa ihan innolla, että jes, nyt tulee uutta videoa. Kuinka moni oikeasti on oottanut, Ei, kukaan. Se pitää varmaan hyvinkin paikkansa. Mutta todellakin nyt näin loman jälkeen päästään taas tekemään videoita. Ja ö, halusin kuvata tämmöisen Battlefield-videon, koska halusin vähän ehkä enemmänkin jutella tässä näin alkuun, enkä ö, mitään semmoista kunnon pelivideoa tai niinku pelivideo niinku toisin sanoen, niin tota, läpipeluuna ruveta pelaamaan, jossa pitäisi keskittyä jonkin muuhun kuin tähän puhumiseen. Ja koska nyt haluan puhua, rupatella, niin tosiaan vähän Conquestia, 20 minuuttinen noin pelivideo ja 20 minuuttia varmaan noin puhutaan jos minä nyt en edes keksi niin paljon puhumista öö, sitä ei ikinä tiedä, mutta joo, eli nyt olen tosiaan palannut lomalta oltiin tosiaan kaksi viikkoa Kreetalla, öö, se oli vähän niin kuin semmonen minun ylioppilaslahja öö, vanhemmiltani yksi niistä ja tota tosiaan tosi hauskaa oli, oli tosi lämmintä. Suomessa oli kuulemma myös tosi lämmintä. Kuulemma lunta satanut juhannuksena jossain päin ja muutenkin aika vetistä ja kylmää ollut. Että, sanotaanko näin, että en yhtään pistä pahakseni, että olin juhannuksen ajan poissa kotoa ja oltiin lämpimässä Kreetan saarella Kreikassa. Ja aa, siellä, siellä, oli oikeasti siis niinku kyllä sanotaan näin, että kun sun viime sunnuntaina tulin kotiin, niin sanotaan näin, että se oli järkytys Helsinki Vantaan lentokentältä sitä, ö, mikähän jostain ulkomaan terminaalista, kun me tultiin ulos, tultiin, kun tultiin ulos, ne liukuovet avautu, tulin ulos, satoo vettä ja oli muuten kylmä. Mulla oli sortsit ja sitten no, tajusin, että Suomessa on kylmä, kun totta kai olin kattonut siellä ulkomailla ja naurannut, että ha, ha ha onpas kylmä, he, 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 täälläpä lämmin. Niin sitten ajattelin, että otetaan, otetaan, lentokoneeseen hupparin ja yeah. Tällä tavalla saan sitten ihanasti, mukavasti lämmintä päälle, vaikka kyllä jaloilla sitten oli vähän kylmä, mutta onneksi autolle ei ollut kovin pitkä matka. Ja siitä sitten koti jo ajelemaan. Oli, mutta reissu meni tosi hyvin, ei mitään ongelmia. Tosiaan lämmintä oli ainoastaan yhtenä päivänä oli vähän pilvisempää, mutta silti lämmintä. Niin kuin täällä sä tässä vähän valittanut näistä Suomen oloista, niin tota, öö, mitä täällä on, Kaks, 18 keskipäivällä niin semmoinen lämmin, niin kuin sanotaan lämmin, sille hu, mitkä ne on, ei huutomerkeissä, vaan näissä lainausmerkeissä lämmin, 18 astetta, niin siellä ei ikinä, siellä ei edes yöllä, siellä ei edes kylmimmillään ollut 18 astetta. Niinku... Voitte uskoa, että aurinko ei lämmitä, siellä lämmitti. Siellä oikeasti niin se oli kuuma. Siellä oli kuuma välillä ihan piti ottaa vähän kylymää juotavaa siellä, vähän hurruista juotavaa, niin kuin siellä monet baarimikut sanoivat, että hurruista. Ja sitten vitamiinia, jos oli vähän illemalla sitten niin kuin silleen vilposampi, niin otettiin sitten vähän vitamiinia, eli tämmöistä uusoa tai ragia rakia, jos niin tiedätte tämmöistä viinaa, joka sitten ihan mukavasti lämmitti. Tosiaan ekan kerran opin niinku juomaan shotteja siellä, niin kuin ekat shotit otin siellä. Niinku yleensä en ole, oo, en oo niinku ajatellut, että ei, ei pysty, että niinku, kun ottaa sen, niin sitten ja sitten oksennus. Mutta ei yllättävän hyvin niin sille otin ekana iltana. Niin kuin, se oli vähän silleen, että niin miten mä ensimmäisen otin, niin se oli silleen, että siellä niin kuin, mentiin syömään ekana iltana semmoiseen hieno rantapaikkaan. Siellä sitten oli tosi mukava semmoinen tarjoilija, joka sitten niin tota, oli tälleen, että eikö pojalle mitään, että et, ei mitään niinku alkoholillista juotavaa, niin oli vaan silleen, että, minä, että nyt hän tarjoaa, hän tarjoaa niin uuson. Että otan niin paukun. ja Sitten hän otti myös. Se oli niin se, semmonen hauska juttu, että niin kuin se, otti, se otti myös. Niin kuin ilta oli vasta nuoria, vähän, hän niinku vasta aloittamassa. Joo, otetaan, otetaan tässä Raki-hörppy nyt näin. Et, mut ilmeisesti sillä tavalla ne sitten siellä niin kuin oikeasti pystyy niin kuin olemaan sellaisia iloisia ja virkeitä, kun ne oikeasti siellä välillä ottaa jotain tuommoisia vitamiinia, niin kuin siellä sanottiin, vitamiinia, vitamiinia. Katastrofi, jos ei ottanut. Mitäs kaikkea muuta? Oikeastaan periaatteessa tässä voisi lomakuulumiset pelkästään vaihtaa ja sitten vähän jotain muutakin. Mut varmaan alkuun näin sanotaan kaikille niille, jotka ei jaksa loppuun katsoa ja kuunnella, niin huomenna aloitellaan, jatketaan Watch Dogsia. Varmaan semmoisia 20 minuutin pätkiä yritän ja sitten vähän leikellä, että mahdollisimman nopeasti nyt, että saata se sitä on, ei enää ole kovin pitkä aika, kun pitää sinne armeijaan lähteä ja sitten sieltä ei, ei aina tiedä, että milloinkaan niitä videoita pystyy tekemään, mutta nyt yritetään sitten tosiaan tehdä, tehdä niin mahdollisimman nopeasti ne loppuun, joten vatsdoksia tulossa, älkää hätäälkö. Se on näköjään ihan suosittu, mitä mä katoin, niin sillä useilla on jo jopa 300 näyttökertaa niillä, niin ainakin se on niin kuin menossa hyvään suuntaan, että katsotaan nyt, että kuinka moni sitä jaksaa sitten seurata täältä kanavalta loppuun asti. Mutta joo, eli tosiaan jatketaan niitä lomakuulumisia. Mitäs kaikkea, siis oikeasti niin kuin, hieno paikka, siis niin kuin, me oltiin Male semmosessa kuin Kreetalla semmoisessa kuin Malemen kylässä. Se on semmoisen, semmoisen kaupungin lähellä kuin Hania. Eli tota, tosiaan suosittelen paikkaa, siis niin kuin, vaikka siellä niin kuin, se koko ajan tuulee, ja kaikkea tälleen, niin siis niin kuin, se on kuitenkin lämmin tuuli ja se niin kuin, itse asiassa virkistää, että miettii, jos siellä ei olisi tuulu yhtä, niin siellä, siellä, olisi ollut niin kuuma että <tuh> ei, ei, siellä olisi varmaan niin kuin, pystynyt koko aikaa ja auringossa olemaan, että olisi pakko, pakko ollut käydä niin kuin, välillä jossain hotellihuoneessa ja viilottelemassa, jossa sitten oli, niin kuin, jossa sitten oli niin kuin, tämä ilmastointi ja sitten siellä totta kai viileämpi. Mutta tosiaan Mm, mitäs kaikkea, niin siellä siis se hotelli oltiin semmoissa kuin Hotel Imperial ja tosiaan suosittelen, niin jos niin olette lähössä vaikka vanhempien kanssa matkalle tai yksin matkalle perheen kanssa tälleen, niin tota yksin perheen, mitä. Vaikka jonkun naisystävän, ja tyttöystävän, jonkun, jonkun serkkujen, kavereiden, jo, ihan kenen kanssa tahansa, niin suosittelen se imperialha, siis oikeasti siellä on työntekijät siellä on aivan loistavia, oikeastaan kiitin heitä kun lähdin, koska siis palvelu toimii aivan loistavasti. Ja ty, ne tyypit siellä, niinku, oikeasti, niillä, vaikka niillä on semmoinen show, joka vähän niinku, välillä saattaa ärsyttääkin niinku, semmoinen että huuetaan ja katastrofi ja kaikkea tällaista, niin se, silti niinku, hauskaa. Sillä on niillä hauskat jutut välillä silleen, että niinku, kyllä se pistää hymyilyttämään. Että sanotaan, sanotaan, että suosittelen siis Maleme Imperiala semmoinen hotelli tosiaan kannattaa suositella ja ehdottaa jos niin kun teiltä kysytään että minne haluatte mennä tälleen, niin suosittelen kannattaa käydä tsekkaamassa paikka silleen se on että se on vähän siis montakohan oliko sitä seitsemän kilometriä, hän siitä oli niin lähempään semmoiseen isompaan paikkaan sitten, että missä niin oli niin kauppoja ja niin tämmöisiä enemmän sitten kaikkea, mutta niin ei periaatteessa, rantalomaahan se on ja niin aurinkohan sinne lähdetään köllöttelemään ja auringosta nauttimaan ja ottamaan kaikki ilo irti siitä, mitä sieltä vaan mahdollista saada, mutta niin ja Siis se, se oli vaan loistava, vaikka siis niinku oikeasti aina, ainahan ulkomailla on semmoinen, että niinku sinut otetaan huomioon siellä ja kaikki on tosi niinku ystävällisiä ja tälleen, niin siis mun mielestä niinku Kreet, Kreetallakin ne ihmiset, niin ne oli tosi semmoisia, että ne, ne ei ollut silleen, esim, niinku voi verrata vaikka Turkkiin, mä oon kaksi kertaa käynyt Turkissa neljä vuotta sitten niin tota, esim. sinne verrattuna, niin siellähän ne oli sitten silleen, että ne kävi oikeasti päälle ihan, että hei, tulepa katsomaan täällä, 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 tämmöistä ja tämmöistä, tulee syömään, hyvää ruoka, hyvää ruoka. Mutta tuolla niinku ne, oli, ne oli rauhallisia, ne sanoi, niinku tervehtivät iltaa ja tälleen ja näyttivät ruokalistaa ja tälleen, mutta ne ei käynyt kiinni. Että niinku jos ei kiinnostanut, niin sitten vaan käveli ohi siitä ja ne ei sitten sitä sen koomin mitään moittinut tai tälleen mun mielestä niin leistävä, löistävä Great Great mua, mua, mua. Niin kuin, silloin, kun mä tulin Suomeen ja se sää se oli sellainen, minä sanoin oikeastaan niin vanhemmillekin, että joo, että minä tajan tuota, ottaa tuosta seuraavalla lentokoneeseen lähteä, että lähden takaisin, että lähden toiseksi kahdeksi viikoksi, että tänne minä ei jää kärsimään. Mutta toisaalta ei pääse haittaa, toisaalta kun tässä koneella istuu, niin oli sää mikä sää tuolla, niin ei se haittaa sinänsä, koska koneet lämmittää ja muutenkin kotona ei, ei sade haittaa ja tälleen, niin... Great to be gre gamer, great to be gre gamer, great to be gamer, mitä? Great to be gamer. Koska niin miettii oikeasti, että niin ne, jotka oikeasti viettää kesää tälle ja haluis tehdä jotain ulkona, niin se, se on vähän sääli, että ulkona on tuollainen sää. Niinku eihän tuollakin nyt paistaa aurinkoja, on tuolleen ne niin paistaa aurinko, mutta siellä ei ole lämmin. Siis sää siinä, niin se on mun mielestä jännä, että siellä paistaa aurinko, mutta siellä ei ole lämmin tietty, varmaan monille se on, 18 astettakin on jo lämmin, mutta niin kuin tuolleen, kun tuolla sitten käyt, niin 18 astetta, niin kyllä sä meet ihan mielelläsi huppari päällä tuonne ja pitkät jalassa että et sä sinne mitään aurinkoa nyttenkään esim. minä olisi menossa tuonne ottamaan. Että mieluummin minä olen tässä koneen ääressä ja hupatan teille ja kun istun tuolla. Tuli muuten aika monen deja vu, mä sanonut tai joskus aikaisemminkin. Mä olen muuten varmaan sanonut jossain aikaisemmassakin videossa tuolle. Mutta niin, Mut mitäs kaikkea muuta? Kreetaa nähtiin, jonkun verran käytiin kierroksella, Kreetan saaren kierroksella käytiin vähän vuoristossa. Vuoristossa ja siellä sitten ajeltiin ja käytiin kahtamassa kreetalaista, ma kreetalaista maalaismaisemaa ja käytiin viinitilalla maistelemassa viinejä. Ensimmäistä kertaa minäkin silleen niinku kuin, niin kuin maistelin viine, mä joskus jotain äitin kotiviiniä maistanut tälleen, mutta ei, ei, ei musta, musta ei tuu viiniin se on, se on kyllä semmoinen homma, että siis viini on <coughs> se on pahaa, minun mielestä, mutta jotkut sitä tykkää, ja siis oli ihan se hauska, totta kai, niin op, opittiin, että mitenkä sitä viiniä maistellaan, mitenkä sitä pyöritellään siinä lasissa, ja miten sitä pietään sitä lasista, ja miten sitä maistellaan, ja mitenkä kieltä käytetään, niin kuin kokonaisvaltaisesti, koko, mitenkä koko kieli laitetaan sinne likoon, se, se on niin tota, se oli hauska kokemus ja muutenkin niinku sitä niin kuin vaikka, vaikka se olikin minäkin her, herkästi tuum matkapahoinvoivaksi, esim, varsinkin jossain bussissa, joka kiertää, ajaa heimettiin 80 jollain mutkaisella tiellä, niin kyllä, kyllä siinä vähän oli sillä aina välillä. Mutta niinku, ei, ei, kuitenkaan sitten mitenkään pahemmin. kyllä kyllähän siellä jotkut niinku, ihan piti käydä oksentamassa, että niinku, niin huono olo heille tuli. Mutta semmoista, semmoista, se on. Jotkut ei kestä semmoista höykytystä ja pöykytystä. Toiset taas niinku, ajattelee, että jää, vuoristo niinku, mm. Mut mitäs, mitäs kaikkea muuta siellä näkyy? Kaunita naisia totta kai, paljonkin, oli niin tota, itse asiassa ihan hyvät näkymät hotellillakin ja vaikka missä rannoilla oli. Ja ei paikallisissakaan mitään vikaa ollut ja tälleen, mutta kannattaa käydä katselemassa paikallisia. Siellä on ei mikään huono. Mutta ja ja mitäs kaikkea ruoka. Ruostaan pitää aina puhua. Ruoka oli älyttömän hyvää sanotaan näin, että kyllä, kyllähän se on hauha, tulee hyvä, että niin kuin pääsee välillä, niin ei niin kenenkään tarvi oikeasti tehdä sitä ruokaa, vaan, tai nyt totta kai jonkun täytyy se ruoka tehdä, mutta sille niin ei kenenkään perheen tarvitse sitä tehdä. Niin oli, oli silleensä ihan fantsu ja niinku ruoka oli hyvää, paljon liharuokia. Niin mä tosi paljon pihvejä niin pihviä, söin ja Silleen, mikä vähän huono, niin kuin nyt näissä Turkissa ja näköjään Kreikallakin, niin ne pizzat ei ole mitään silleen niin kuin, ne, ne, ei ole semmoisia italialaisia ohutpohjaisia rapeita, niin kuin, mitkä olisi niin kuin oikeasti kunnon hyviä pizzoja. Kyllähän ne hyviä sinänsä omalta periaatteeltaan näitä pizzojahan ne on, mutta ne ei, ei ne, ei, ne, ei, ne, ei, ne, ei ne voita jotain rapeita pohjista hyvää isoa italialaista pizzaa joka oli sinänsä vähän sääli, että olisi niinku halunnut, että mm -mm. ihana pitcham, num, num. mutta niin kuin silleen, että se tuli saipahan syö pihviä ja liharuokaa ainakin sai syö ihan mahansa kyllyydestä, että siitä, sitä ei pidä valittaa. Hinta suhteeltaan tietty kreikka EU:ta on niin se aika sama hintainen niin kuin Suomessa että ruoka nyt niinku periaatteessa että Suomesta et missään saa niin isoa pihviä seitsemällä ja puolella eurolla kuin mitä siellä saa että se nyt on vähän miten sen ottaa että niin kuin sitten kaikki tavarat ja tälleen, niin ne nyt on, on ne halvempia totta kai, kun verotus on erilainen kuin Suomessa, että Suomessa kun verot on, on mitä on ja eduskunta vähän säätää, että joo, nyt, niin kuin, nyt maksat tästä miljoona euroa ja tästä maksat toiset miljoona euroa ja tälleen, niin kyllähän se niin kuin sinänsä halvempaa totta kai osittain on, että miten, aina mitenkä sen ottaa, että mikä on halpaa, mikä on kallista. Mm. mitäs kaikkea muuta? Ei, eipähän sinä siinä periaatteessa mitään ihmeellistä muuta, kun ajattelee just sitä, että mukavaa oli, lämmintä oli, sää oli hyvää, niin ruoka hyvää. niin mitäs siinä? Kaikki loistavasti sitten vaan kädet selän taakse tai niskan taakse ja makoilemaan aurinkoa ja kuuntelemaan hyvää musiikkia ja nauttimaan elämästä. Siis tosiaan sehän siinä on. Niinku sen takia matkalle lähetään, että niinku pystyy nauttimaan elämästä. Et niinku periaatteessa niinku lomaa Suomessakin, niin ei, ei sitä pysty silleen nauttimaan, koska se on niinku tätä, että periaatteessa minäkin nytte, nyt, nyttenkin olen kaksi viikkoa lomalla, niin mitä mä teen? Mä pelaan ja teen videoita, niin ei, ei siinä niinku silleen pääse niinku oikeesti vaan makaamaan pitkälle ja nauttimaan ja ottamaan päivä uninokosia ja kaikkea tällaista. Mutta eikä me ruveta lopettelemaan tähän mennessä, ketkä kaikki ovat loppuun asti kuunnelleet. Kiitos, että katsoitte tämä ja maksin mu ja muutenkin maksin kiittää, kuin tää tällä erää. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Mitä ikinä teenkään, se on sienasti. Moi moi!